Edustaja Kemppi, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies! Kiitoksia hallitukselle ja erityisesti valtiovarainministerille tämän hallituksen esityksen eteenpäin viemisestä. Viime kaudella, Sipilän hallituskaudella, tehty päätös sähköisestä tulorekisteristä on ehdottomasti ollut tärkeä uudistus tälle maalle, ja se on helpottanut monen meidän elämää ja byrokratiaa ja sitä kautta tuonut joustavuutta arkeen. Ajattelen, että erityisesti tämä poliisin tietojensaantioikeus sähköiseen tulorekisterin osalta on mielenkiintoista. Oletan, että se tulee tarkoittamaan sitä, että esimerkiksi sakkojen kohdalla tien reunassa ei tarvitse enää luetella omia tulotietojaan, vaan poliisi pystyy tarkastamaan ne suoraan tästä sähköisestä tulorekisteristä. Tai sitten me olemme kaikki yhdessä huolissamme pienituloisten pärjäämisestä tässä ajassa ja puhumme hyvinvointialueilla esimerkiksi palvelumaksuista tällä hetkellä ja niiden suuruudesta. Ajattelen, että se, että nämä hyvinvointialueet ja sähköinen tulorekisteri pystyvät tekemään yhteistyötä, mahdollistaa meille vähän ehkä joustavampaa tiedon välitystä myös tuolla maakunnissa ihan tavallisille suomalaisille. Ajattelen valtiovarainministerin tavoin, että tämä on varmasti yhteinen ja positiivinen hallituksen esitys. Kiitoksia. Edustaja Rantanen, Mari, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, ensin on